Pare! Kato jätkä terve, mitä mies? Mitä sä taas teet semmoista läppärin kanssa? What? Kato sen ninja-videoita tai jotain tommosia ihmeitä. Joo, kato, mä rupesin opettelemaan ninjaksi itseäni, kato. Ahaa, YouTuben avulla. No. Kato, kun toi on... Kato, sieltä se vetää aluksi tonne, ja sit se vetää tosta. No joo, aika hyvältä näyttää silleen vähän saman tyylistä. Mut miksi saunassa? Ei kato, mä ajattelin vaan, että tää on tämmönen hyvä, tarpeeksi idyllinen. Mä tunnen täällä tän Zenin. Ai kuuluuks Zen näihin? Joo, Zen kuuluu näihin. Mä tunnen sen täällä näin. Kato, siis se opettaa mulle potkua. Mä vedän tästä Kato. Joo. Nyt mä näytän sulle tosta. No, ihan hyvä, kyllä sattuu. Hei, mä muistin, että mä unohdin kylpyveden kato tulemaan. Nähdään hei. Kylpyveden? Joo, nähdään. Moi moi. Grab your stick and you're going to follow me through all the stripes. I'm going to turn around so it might be hard to see, but you get to see some of my